Meidän luokka kävi lentokentällä. Lentokone pystyy kuljettamaan paljon ihmisiä kerralla, jopa 800 matkustajaa. Lentokoneella kuljetetaan paljon myös rahtia, eli tavaroita. Seurasimme lentokentän kiireistä elämää koko päivän. Lentokentältä lähti kymmeniä koneita sinä aikana. Pääsimme myös Airbus A319 ohjaamaan. Tässä on koneen kapteeni ja perämies. He kertoivat meille, että lentokone lentää 500-800 kilometriä tunnissa ja maksimissaan 12 kilometrin korkeudessa. Meidät yllätti tieto, että polttoaineen kulutus oli jopa 20-50 litraa polttoainetta matkustajaa kohden per tunti. Koneen ohjaaminen on kapteeni Jorma Jarppisen mukaan haastavaa hommaa, mutta onneksi koneen autopilotti helpottaa lentäjän arkea. Meillä oli kiva päivä!